tulee niin periaatteessa se tekeminen helpottuu loppukautta kohti, kun tajuaa, kuinka nopsaa tää on ohi. Ja varsinkin tämmöisellä porukalla, kun tää on oikeasti niin mukava. 99% ajasta, kun oikeasti huippuja niin kasassa, niin tuntuu jotenkin, että on mennyt kyllä tää syyskausi ihan ja viime kesänä. Mailaa käsitellä, vihulla niltä pelissä. Koivisto löytää vapaat lavat, omistaa myös kultaiset käytöstavat. Kahvalla ei jää välistä treenit, omistaa kuulemma geenit. Anna kausi meidän, dynamiitti syttylee. Vastustajat väistyy kun dynamo... Onko jännä, että tällä kaudella on? Nyt on vähän sen verran. Ai on levo. Ei oo semmonen niinkö... Joo, mä vähän hyytsin äijä. No niin Sappa, se olisi vielä kerran pallo keskellä Sastista vastaan kotihallissa, niin minkälaiset fiilikset ennen peliä? No, tosi ristiriitaisesti, niin kuin sanoit, niin ei näitä ihan liikaa ole ainakaan edessä omalta osalta näitä pelejä, että kun viimeinen kausi menossa, niin ainakin nauttii täysin rinnoin tästä päivästä, että kyllä Sastissa on semmoinen rakas vihollinen, mitä vastaan ollaan viime vuodet kyllä väännetty sekä kakkosessa että nyt sitten Suomarissakin, että on ollut kyllä loistavia taisteluita heitä vastaan. Ja tosiaan tässä alkaa olla kausi pikkasen yli puolessa välissä, niin jos summat tuota alkukautta ja siinä aika nousujohteista peliä välillä nähtiin, mutta toki pitkiä väliaikoja ollut, niin minkälaisella liikkeellä Dynamo tänään lähtee penniin? No joo, jos tuota alkukautta summaa, niin tosiaan tuo itse asiassa ollut ihan mukavaa, että on ollutkin vähän väljempää noita otteluita, että me ollaan pystytty aika hyvin treenaamaan sitten ja saamaan hyvää niin viisikkoharjoitusta ja pelata mennyt sitä viikoittain eteenpäin, että meille se on kyllä sopinut tosi hyvin ja muutenkin tällä kaudella ollaan pidetty siitä konseptista kiinni, että mennään viikko kerrallaan, niin kyllä tuloksellisesti se on mennyt ihan kivasti, että mitä sarjataulukkoa vilkasin tänä aamuna, niin on mennyt ihan nätisti, mutta kysyt vissi, että millä jalalla tänään, niin vaikea sanoa, koska tuossa oli kuitenkin suhteellisen pitkät pyhät oli kyllä jouluaikaa, että vähän on semmoset ristiriitaiset fiilikset. Kohta nähdään. En uskalla sanoa juuta eikä jaata ennen kuin 60 minuuttia on pelattu tänne. Kyllä. Ja nyt tosiaan nythän tulee heti back-to-back-peliin, niin tää on varmaan ihan hyvää valmistautumista myös kevättä kohden. Joo, siis kyllä näitä tuplapeliviikonloppuja, niin kuitenkin, että mikäli sinne playareihin päästäisiin, niin siellä kuitenkin on nyt tuplapeliviikonloppuja edessä sitten, niin tää on niin loistava ensiaskel siihen kevääseen ja muutenkin saadaan kevätkausi sitten tällainen vähän räyhäkkäämmin käyntiin, että Sastista vastaan ensin lauantaina himassa ja sitten vieraassa sunnuntaina. Niin tää kyllä sopii meille, toivottavasti ainakin. Yes, kiitos. Okei, joo. Sano jotain hyvää kameralla. Meikälä on jotakin hyvää. Jotain hyvää. Millä fiiliksillä peli? Ihan hyvillä fiiliksillä. Tässä on niinku erätauon eväät, millä voittaa. Mitä sillä on? Twixejä ja mitä sulla on? Snickersia ja Twixia ja banaani. Toimiva kombo.
palautetta, olisiko pitänyt ottaa pari kiinni? Tuli katsomusta vähän palautetta. Ois voinut ottaa pari kiinni. Minun laskujen mukaan saatoit pari ottaa. Häh? Minun laskujen mukaan saatoit pari ottaa. No pitäisikö antaa vähän palautetta vai mennäänkö huomenna uudestaan? Mennään huomenna uudestaan. On puhunut syöttöjä. Jätkä, tänään vähän hillitympi bileetys, koska tässä on vielä toinen erä jäljellä huomenna. Eli pikkusen voi kuitenkin hymyillä juhlia, kuitenkin hieno kolmas erä. Ja ennen kaikkea pysyttiin kärsivällisenä, tehtiin niitä asioita, että no puhuta, mutta nyt me ollaan fiksuja tuossa kolmannessa erässä, että me ei nyt tehdä sitä samoja virheitä toistaan, tai ollaan kokeneempia, eli me ollaan kehitytty siinä, me ollaan kokeneempia ja kehittyneempia siinä, että miten me pelataan kolmannessa erässä, kun nämä pelit pitää alkaa. Se näkyy. Ja jaksaminenkin on ihan ok tasolla, toki pitää mennä eteenpäin vielä, jotta sitten oikeasti sitten kun tulee niitä pelejä, että kun on se, tai vähän vielä isompia pelejä, mistä ei ole enää niinku paluuta mihinkään muualle, että sitten vaan mennään eteenpäin, niin siellä mä pitää jaksaa vielä enemmän ja olla vielä kärsivällisempiä. Mutta kyllä minä tämä päivä se on niinku tyytyväinen pitkän pelitauon jälkeen, niin pystyttiin pelaamaan suhteellisen kokonaisvaltaista floorpoolia ja ennen kaikkea tuo niinkö kolmannen erän kylmäpäisyys, niin se kyllä, siihen mä oon tosi tyytyväinen, että joka jätkä sitoutui sitten siihen kuitenkin niin yksittäisiä tilanteita. Liiviä ja sen jälkeen otetaan Miika sitten. Kellä on liiviä? Joo, mä vois antaa vaikka kelle mun mielestä pelattiin kaikki hyvä yhtenäinen ottelu tähän päivään. Erityismaininta Holmi Pakin paikalta. Mutta tänään tämä menee Kondelle, Konde teki hyvin. No niin, jes, muutama sana. Niin. Mä oon ihan mahtavaa ollut pukea Dynamon paitas päälle ja tulla nauttimaan näistä kevään peleistä. Tukipelaaminen lähellä. No niin, thanks. Hieno kypsä esitys, hienot 3 pistettä, mutta ei ihan liikaa nauttimaan tähän, vaan lähdetään huomenna kevistä 3 pistettä. Heittäytään niin ylimielisiksi, että ei näitä voittajahan liikaa, anna palaa. Mikä? Kädestä lähtee tuo, vastustajat jäätyy. Kinkka, millä jalalla näet tänne liikkeelle? Ihan hyvä olla. Hyvät yöunet alla, hyvä aamupala alla, niin ei ole mitään muuta. Kuinka monta tuntia nukkuit? Hyvä kello. Kuusi tuntia ja 40 minuuttia. Söit kyllä aamupalla. Söin. Mitä söit? Semmosessa leiväntekokonnessa ruispaahtaleivät, missä oli juustoa ja kinkkua välissä. On se vaan niinku kevyempi tassu lähteä sitten. Ei oo semmoista niinku minkäännäköistä henkistä kuormaa. Eetu. Asteikolla 1-5, niin kuinka paljon ketuuttaa, kun et päässyt pelaamaan tänne? Kyllä se aika paljon ketuttaa. Ei se auta. Terveys eellä.
Ja täällä on aika uusi halli, niin voiko jopa sanoa, että oliko nämä organisaatiolle liian kallis pelaaja, että heti kun nää lähit pois, niin tänne tuli tämmönen halli? Noista jutuista en lähde nyt kommentoimaan tähän, enkä sen kummemmista rahajutuista en lähde kommentoimaan. Mites kavaa pitkä viikonloppu takana ja eksyit vielä Kemmiin nyt sunnuntaiksi, niin äijän kunto, alkaako pikkuhiljaa pääsemään jopa niinku elävien kirjoihin? No pikkuhiljaa jo on tässä joulusta asti ollut aika kovaa settiä. Josko tässä pääsis reenaamaan pari viikon päästä, niin olisi ihan nätti. Kahmo, heitä nopea kommentti maalista. Miika katkas ja tarjoili. Eka veto oli vähän onneksi seurasi loppuun asti tilaa. Annapa tähänkin vähän rauhoittuu jotenkin. No itelläkin nyt vähän raukeaa tuo jännitys, kun oli vähän sillä, että mitenköhän mä lähtee tästä käyntiin tämä homma, niin sehän lähtikin oikein kivasti. Nyt on tärkeää se, että me ei kiirehditä tulokseen. Sitten te hoidatte ton pelihomman, niin eikä se on ihan mitään paljon. Tuntuuko tää kulkee? Joo. No eihän sinä Kamo! Ajassa 51.02 kotijoukkueen aikalisä. Ei kestänyt hermot. Valto!
Laitetaanko patsas pihalle? Joo, pitäis laittaa. Hei, nyt sun pitää kertoa minkälainen patsas tehdään ja mihinkä. Kullasta pitää tehdä patsas niin keskelle Kemin keskustaa kuin saa, torille. Samppa, ensimmäiset fiilikset pelistä. On kyllä niin ylipää joka jätkästä. Oli kyllä, siis vastustaja oli ihan hyvä ja oli kyllä niin vaikea pelata vastaan, että kyllä Sastis on paha koko. Siis on kyllä, on vaikea on voittaa koko. Taitaa olla enemmän historian toinen voitto Kemissä, niin maistuu. No maistuu todellakin. Kyllä mä oon niin ylipää joka jätkästä, oli loistava taistelu. Vielä porukkaan suihkuun mennä. Ei uskalla äijä kuvailta sun henkilökohtaisesti linkkivideoita. Kaikki vähän ujona täällä. Seuraava rekki pyörii tuolla. Tai someen käyttö. Omman käyttö. Yönä unit on jälkeen. Hyvä, että puhelimeen pois vielä. Ottelutapahtuma pikkusakko Kahamalle siitä. Paljonko se on? 50 voi antaa. Jes, hyvä. Jaakko, et selvinnyt mä näin kanssa. Kinkka. Mutta ennen kaikkea jätkät, niin nyt voi jokainen niin katsoa peiliin ja heittää kokouksen peilin kanssa. Että en muista, että tosiaan niin käytiin ennen peliä läpi, niin kerran ollaan täällä voitettu. Mutta se, että miten me pysyttiin niin kärsivällisenä, pystyttiin mukautumaan tähän iltaan, kaveri on lyönyt liinat kiinni, niin kaikki, joka ikinen jätkä noudatti sovittuja asioita. Niin kyllä mä pidän tätä itse yhtenä kovimpana voittona niin tällä kaudella ainakin, jos ei sitten niin oikeasti pari viime vuoteen, koska muin kärsivällistä ja fiksua niin Dynamoa niin en muista kyllä nähneeni. Ei liivi hommia, kuka se oli? Ei, kunnias. Todella hieno voitto koko joukkueelta. Valvelut pakkantaa ja niin erityismaininta otti tärkeät kopit. Mä haluan kuitenkin antaa ton kollektiivinen koko joukkueelle, eli Samppa. Okei, on tiukat. Liiat sinäkin. Mut joo, 2 laustaa. Joo. Eikä tiukka paikka. Hyvää peliä, jatketaan sitten 2 viikon päästä. Kerropa musti parit kommentit liivi päällä. Tuo puolustus niin taisi olla vähän parempaa kuin eräässä ottelussa maanantai tiistain välisenä yönä. Joo, se oli kyllä näin on ja hyökkäystäkin tarvittava. Oliko ehkä jopa Dynamon historia tällä hetkellä niin kovin taisteluvoitto? Uskaltaisin väittää yksi vahvimpia esityksiä puolustussuuntaan, mitä tässä seurassa on ikinä pelattu. Se on kyllä se näin on, että on tosi ylpeä siitä, miten pojat pelasivat. Joo, tosi kypsä esitys ja oltiin se tilanteen herroja, hallittiin se tilanne, mikä vallitsi.